Jaahas, mikäs meillä on taas tänne tullut? Tää on tää tuttu laitos. Täällä oli taas syntynyt ongelma. Ongelmahan on sitten, ei oo toi vaan. Hän ei nyt näytä ongelmaa. Jaa, siellä on tommonen. Melkein kyllä veikkaan, että laturin hiilet on loppu. Muuten ei oo mitään ihmeellistä noin. Samat kuin aina. Laturi on tuolla pikkuturboahtimen alla. Eli tämähän nyt tietysti purattaa tästä taas puoli moottoria pois. Nostin tuon ekun tonne ja ahtimen ilmaputki. Sitten huohotusputki irti ja sitten 4 kappaletta liittimiä tosta. Eli tommonen setti. Jos joku ihmettelee, miten tää lähtee tosta moniurahinnan päältä, niin vedetään yläreuna näin ja sitten ylös. Sittenhän me löydetään se loppujen lopuksi se laturi täältä. Se on tuolla ja täältä pyörän renkaan aukossa on nyt hyvä ottaa toi päävirta. Tietysti akku on nyt irrotettu tässä. Eli toi laturilta tuleva paksu kaapeli irti ja sitten tuolla takana, mitä nyt ei tästä näkään, niin siellä oli semmonen 2-napainen pikkuliitinen se pois. Jaahas, katsotaan mitä Trodolta tuli. Taas tähänkin ongelmaan. Paperia sitä tarvitaan aina. Siinä on Iidalle kolisevän tukitalon tilalle uusi. Sitten on moniurahihna, toivottavasti on sopiva. Mitään tietoa. Sitten täällä on laturi. No, siinä on jonkinnäköinen laturi. Toimii ehkä ei. Joo, tää hommahan on aivan saatanasta, koska laturi on tuolla hässäköitten takana. Eli vesiputki on tossa. Voinko mä nyt sitten ottaa ton vedet pois tosta? Ehkä hyvällä tuurilla, jos ottaa tän. Ehkä joutuu joka tapauksessa ropelle flektin ottaa pois, niin jos se sieltä sitten alhaalta mahtuisi liukumaan tähän ja tulemaan tosta sitten ulos. Mut saa purkaa ihan tosissaan nyt sitten. Otetaan tämmönen väliaikavideo tässä, eli noi kaikki rajut täytyy ottaa täältä pois. Sitten jos haluaa tuon moniurahiinan, tää nyt ei tullut yllätyksenä, kun mä oon sen kerran vaihtanut, niin täällä on toi rauta. Tää hiinahan ei tule sieltä sitten pois eikä mene paikalle, jos tota rautaa jota T12 niin noin tästä auki ja toi rauta pois, niin sitten saa moniurahiina vaihdettua. Niin se on niinku tehty taas pikkusen vaikeaksi. No tämän jälkeenkään meillä alkaa laturi näkymään tuolta. Mutta miten tonne pultteihin päästään, niin enpä tiedä. Noi. Nyt sitten täältä alakautta tämmöisellä kulmalla pääsee tuohon laturin yläpultteihin. Kyllä tässä niinku toivoa vielä on. Sitten jos toi mahtuu tulemaan nyt tosta tonne eteenpäin, niin sitten on vielä nuo alapultit, niihinkään nyt ei suoraan päässyt. Ehkä tuolla samalla kulmalla pääsee. Toivottavasti. No niin, lähtihän se sieltä. Kyllä on niinku vittumainen suunnittelu tässäkin. Semmonen saatana paska. Älä nyt se vittu sinnetti puena. No niin, nyt on kauhean tuskan jälkeen saatu laturi paikalle. Se niinku ahdistaa joka puolelta ja sitten nuo alemmat pultit pitäisi olla sillä hollillaan siinä. Niitä ei saa sitten jälkikäteen enää tonne paikalle, siellä on se runkopalkki edessä. Mähän ajattelin, että mä pikkusen nostaisin tuota moottoria, mutta mähän täältä niinku pääse tonne moottorikannakkeeseenkaan kiinni. Sitten ne on laittanut tonne kiusaksi tollaset ilmastoinnin putket tonne laturin alle. Ne panttaa siinä, että niitä pitäisi painaa alas samalla kun työntää sitä paikalleen. Ja vähän vaikea saada toi yläpää kohdille. Siellä se nyt on. Mä näytän tässä nyt muutaman työkalun, mikä tuossa helpottaa. Eli kannattaa olla tällainen. Ja sitten tämä vielä sellainen,
joustaa kaikista mahdollisista nivelistä. Tällä saa ylemmät pultit sitten sekä auki että kiinni. Sitten tarvitaan, ne jäi tänne. Alempien pulttien irrottamisessa tarvitaan tämmönen E12. Näitä sai onneksi puuilosta. Tää on tosi hyvä. Tällä saa niinku sieltä voiman pois. Sitten tuolla ei pysty niinku vääntämään niitä pultteja auki, niin sitten on hyvä olla tämmönen 10 millinen räikkä. Kun sillä nytkyttää ihan muutama milli kerrallaan, niin tuolla saa sitten ne pultit pois. Mitähän muuta tässä on hyviä vinkkejä? No ei tässä ole hyviä Jumalan siunausta, vaan tässä tarvitaan niin saatanasti. Joo, toi on joku, onkohan se alipaine vai mikä paineliitos. Siitä piti piikillä painaa molemmista puolista, että se lähti, se oli tosi tiukas, mutta se pitää uskaltaa vaan vetää pois. Mä katsoin, jos tästä tulee jotain muuta mieleen jossain kohtaa. Aivan paska homma. Sitten se peltilevy, mikä siellä on, mikä pitää hammastankoa kiinni, niin mä en tiedä, olisiko se kannattanut ottaa hammastankoinen kaikkineen pois, olisiko se sitten helpottunut tää elämä. Tuskin. Kyllä mä niin tuntikausia käytin ton irrottamiseen ja takaisin laittoon. Se on se takimainen alapultti, joka ei mahdu menemään sinne muuta, kuin sen pitää olla ainakin sihollilla. Jos saisi ton moottorikannakkeen irti ja moottoria nostettua jollain, niin sitten se pikkusen voisi helpottaa. Joo, ihan paskaa hommaa. Otetaan vielä tämmönen katsaus, mitä tästä niinku pitää ehdottomasti ottaa pois. No, toi rauta tietysti ja moniurahihna. Mä otin tämän turpon ilmaputken, sitä nyt ei tarvi ottaa. Eikä tarvinnut onneksi ottaa tätä paineputkea. Sitten toi rauta tuolta pois, jotta tonne tulee hiukan tilaa. Sitten tämä sähköflekti pois. Tää hommahan lähtee tästä. Se lähtee sillä, että painaa noitosta tonne sisään, niin tämä muovi lähtee tonne päin ja sitten tuolta pujottelemalla. Tuolla oli tosiaan tuolla sähköflektin liitin, siellä piti ottaa nippusiteitä pois. Sitten mä en tiedä, alapuoli on tosi ongelmallinen. Nyt siellä on apurunko edessä. Jos moottoria saisi jollakin edes hiukan kallistettua näin, niin heti auttaa. Mutta kun eihän täällä päässyt tonne. No mulla ei ollut moottorinostinta eikä mulla ollut mitään tässä tällä kertaa käytössä. Sitten tietysti sisälokasuoja pois tuolta, niin tonne pääsee hiukan tuolta sivulta paremmin. Eipä siinä sitten. Ehkä se seuraavalla kertaa menisi jo helpommin. Sehän menee niin kuin tässä asennossa sinne. Niin ottaisi rälläkällä tuosta pikkusen pois. Niin se saa menemään sinne koloseen. Sitten vaan naputtelee. Ja siellä alapuolella on tosiaan noin ilmastoinnin putket. Niitä pitäisi vetää samalla. Nehän näkyykin tossa. Eli täällä on tämmönen aitaksi pistetty tällainen mutteri. Niin nämä ilmastoinnin putket, näitä vetää samalla olla raudalla hiukan alas, jotta saa pikkusen lisää tilaa. Tai panttaa tuohon mutteriin tietysti. Ja tätä ei tietenkään saa pois täältä, kun se mutteri on tuolla laturiaton välissä, niin laturi pitää olla ensin pois. Eli munakana ongelma. Se ei niin mitenkään suunniteltu huollettavuutta. Ei mitenkään. Nyt se on tehty, se on seuraavat 300 000 siellä. Tosin kyllä ehkä kannattaisi myydä se mahdollisimman pian. No sitten me voitaisiin koittaa, mitä se sanoo. (13,6 volttia, eli kyllä se lataa. Akku aika tyhjä nyt. Ainakin tuossa uudessa laturissa on vapaakytkin, niin tässä ei ole. Tai sanotaan näin, että ei se ainakaan toimi enää. Ja tämähän on vingutellut tätä moniurahihnaa aika paljon
niin kauan kuin tää on meillä ollut ja kiristäjä vaihdettu, moniurahina vaihdettu kaikkea.